Sibeliuspuistossa. Mä laitan sen uudestaan ja uudestaan soimaan sen kappaleen ja sen niin kuin, se tunnelma niin kuin vieläkin on melkein yhtä vahva, kun mä kuuntelen sen vieläkin sen kappaleen. Et se on niin kuin, usein levystä jää niin kuin, sit sessioista jää joku tai jotkut kappaleet niin kuin, silleen tunnetasolla niin vahvaksi, ja se on ihan selkeästi se biisi, mikä mulla on jäänyt. Mä kuuntelin tätä junassa, ja sitten mä aloin itkeä siellä. Mä ajelin Helsinkiin päin, ja sitten mä soitinkin sulle. Mulla on kauhean ikävä, ja mä haluaisin muuttaa takas Turkuun. Ja... Niin. Tää nostatti heti kauhean voimakkaat tunteet. Tää oli niin mahtava sanottaa. Ja sitten tää on semmonen, mikä on käynyt kans Maria Magdalenassa sitten niinku... Mikä on samalla levyllä, että mä oon saman tien junassa ollut tästä niin fiiliksissä, että mä oon tehnyt tähän tavallaan sellaiset jotkut ne, niin kuin ne, miten ne nyt sanotaan, punchlineit tai jotkut. Tosiaan kun eka levy tehdessä, niin mä asuin silloin täällä ja sitten jo tämän aikana niin me tehtiin näitä, viimeisteltiin junamatkoilla, kun me ajettiin. Että sulla oli ne oikeastaan niinku valmiina, sitä vielä kysyit mulle sen 2 tunnin aikaa, että onko nämä mulle ok. Ja... Mm. Se oli hellyttävä, on... kun konduktoritkin jo alkoi tuntea meidät ja tuli kertoa, että missä on joku vapaa allergiahuone. Nuhaiset kuulostaa. Mut siis tää on jotenkin... Tää menee tosi erilailta. Ja sitten rytmitys on niinku... Se on yksinkertaisesti, mikä oli tosi hyvä, mutta ehkä kaipas just sellaista tiettyä niinku... Tai te, siis miksi mä puhun? Mä vaan katon sua koko ajan, kun... Mutta tää oli siis semmoista vaihetta, että... Että mä käytin tässä tekstissä yhden... Siis yksi... pieni pätkään sellainen, mikä on siis Miralle tapahtunut, tai nyt tavallaan Miran elämästä. Ja sit me oltiin koko bändi teidän äiti luona syömässä, ja tää oli tullut tää sinkku. Ja Miran äiti oli silleen, että minkä takia täällä sinkussa lukee, että Paula on tehnyt vaan nämä sanat, että kun tää on Miran elämästä. Vaikka tää koko biisi ei oo, mutta siellä on se pätkä, mikä se tunnistaa, että on. Ja sit mun piti jotenkin sille selittää, että kun mä voin kirjoittaa niinku vaikka hänestä. Sitten siellä kuitenkin lukee, että mä oon kirjoittanut, että vaikka mä kirjoittaisin ihan hänen... Niin, kuin... niin se oli silleen, kun se niin putosi siitä, että mä tunnistan tästä kyllä nyt Miran elämän. Joo. Sitten se on jotenkin, että nyt kyllä, että on nyt epäreilua, että hän on lukemaan Paulan. Me kaikki tykättiin ja ihastuttiin hirveästi tuohon. Mikä yhdisti kaikkien vahvasti on Abba? Niin, siis meidän kaikkien. Mm. Siis... Että ihan lapsesta asti, ja Jorilla on ollut sama, että se on sellainen, ja nyt kun kyseltiin jotain Beatles-juttuja, niin mua niin kuin kiinnosta vähäkään se bändi, siis mä oon kuunnellut ne levyt, ja ne oli ihan hyviä, ja mä en niin kuin ikinä enää kuuntele niitä, ja sitten Abba on taas silleen, jos siihen vertaan, mä joka viikko palaan siihen bändiin, ja mä rakastan sitä ihan hirveästi, ja meillä nimi on kopioitu siitä ideasta, meidän bändin nimi, ja sitten jotenkin niilläkin on silleen, että aina niinku, on aika selkeitä isoja tarinoita, vaikka että lapsi lähtee niin kuin kasvaa aikuiseksi ja lähtee kotoa. Tai semmoisia selkeitä tarinoita, mistä mä oon aina itse tykännyt myös pienenä. Meillä on niin paljon referenssiä. Se aika oli sellaista vaan, kun me kuunneltiin just Mokvaita ja Kuusumu niin. Profeettaa ja Sirklet ja tällaiset näin. Et me tykättiin niin kuin... uida musiikissa jossain syvissä vesissä. Et me ei oikein sitten, että jos oli joku sellainen keikka, niin niillä käytiin. Niin ei me ole kuunneltu koskaan siis semmoista, että aika vähän me kuunnellaan niinku suomalaista musaa, kulutetaan, että käytäisiin kauheasti keikoilla niitä kotona mitenkään kuunneltaisiin. Et siellä oli... Tuleeko Jukka-poika silloin se... No se on tullut sillä, että... Janne, meidän miksaaja, toi Jukka-pojan. Mulla on ollut aina sit taas niinku sielunveljet tosi vahva. Mä en oo koskaan. Sulla on ollut Leevi. Ja Noitalinna, että tällaiset oli niin. Mun kautta. Ja sit taas Jori on nyt löytänyt Ismon sitten. Niinku, et mä oon koittanut sitä koko aika. Mä aina kun on niitä demosessioita, niin mä oon koittanut sitä tuoda. Ja sitten...
mutta ei me silloin niinku seurattu. Siihen, mä muistan sellaiset, niin, että me ollaan oltu Donhuoneen jäähyväiskeikalla, ja se oli mun eka kerta, että mä näin ne. Mä en ole koskaan käynyt minkään tämmöistä nailonbiittää minkään keikoilla, ja me ei ole koskaan sillä tavalla pystytty apinoimaan mitään tämän hetkistä, koska niinku enemmän se on ollut sellaista nostalgia juttua, että kun mä en ole sitten just päässyt mihinkään festalle, niin mä oon elänyt tuommoisten yletaltioiden varassa, ja just niinku naapurin lasten videoita ja siis sellaista, että... Ja mä oon ollut ihan radio, hirveä festareitten koluja. Niin. Ja sitten kun mä oon sen juopolauman kanssa kiertänyt Suomeen, niin mä olin jotenkin oppinut sitten taas, että mä halusin sitä tehdä kovalla palolla. Että mitä tietää, että jos mä ikinä saisin tehdä omaa, niin mä poimin sieltä. Mira on sellainen että sen ääni on niinku lämmin ja sellainen rosoinen ja pehmeä ja täyttää niinku tilan. Ja mulla on sellainen terävä piikki. Ja sitten oli tähän levyn aikaa, varsinkin kun se ei ollut vielä käheytynyt semmoiseksi vähän täyteläisemmäksi, mitä se ehkä nyt on, voi olla. Niin, että ei vaan toimi jotkut semmoiset kertsit mulla olemana yhtään yksin. Ja sen takia tavallaan onkin se PMMP-soundi, se, että me lauletaan yhdessä. Kun sitten tulee silleen Miran se botne ja sitten sinne päälle tulee semmoinen niinku kun mä laulan. Ja siitä tuli. Mutta... Ja sehän on aina niin, että mun ääni on ihan hirveästi kovemmalla kuin, joo, Paulan. Ja silti toi tulee sieltä läpi.